Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden futisuutisvideon pariin ja myöskin oikein hyvää sunnuntaita kaikille. Tänään meillä on perinteisesti 4 uutista ja muun muassa tullaan puhumaan Thiago Alcantarasta, me tullaan puhumaan Bayern Münchenistä, me tullaan myös puhumaan pääaiheena Kylian Mbappesta eli PSG:n ranskalaisesta supertähdestä. Jos te haluatte lisää futisuutisvideoita multa, niin kannattaa ihmeessä laittaa kanavatilaukseen, se on se paras tapa näyttää halunne. Ja muistakaa myöskin pistää ilmoitukset päälle, niin saatte aina tietää, koska multa tulee uusi video. Pidemmittä puheitta, mennään suoraan ensimmäisen uutisen pariin, eli ensimmäinen uutinen tulee liittymään tähän espanjalaiseen keskikentän maestroon, eli Thiago Alcantaraan, joka nyt siis vihdoin ja viimein on siirtymässä Liverpooliin, eli Englantiin, eli Saksasta Englantiin. Liverpool tosiaan vihdoin ja viimein sai tämän kesän ensimmäisen ostoksensa, tai no, kesän tosiaan ensimmäisen ostoksensa finaaliin. Tätä tosiaan koko kesän oikeastaan huhuiltiin, että Thiago olisi menossa mahdollisesti Liverpooliin, ja nyt tosiaan tämä sopimus on tehty. 30 miljoonaa euroa, mikä on siis aivan naurettava hinta Thiagon kaltaisesta pelaajasta. Syy on tosiaan se, että Thiago ilmeisesti ei halunnut kirjoittaa uutta sopimusta Bayern Münchenin kanssa. Näin ollen Thiagon sopimus olisi päättynyt ensi kesänä, joten se oli sinänsä loogista, että jos Bayern jotain rahaa tuosta haluaa, niin se tarkoittaa sitä, että sitten siitä tarvii myöskin vähän halvemmalla päästä. Ilmeisesti Thiago ja Thiagon vaimo halusivat vaihtaa maisemaa, ja näin ollen ensin eka Espanjasta Saksaan ja nyt Saksasta Liverpoolin eli Englantiin. 4 vuoden sopimus ilmeisesti Thiagolla Liverpoolin kanssa ja saa nähdä, mitä Thiago saa Liverpoolin kanssa aikaan. En tiedä, sopiiko se ihan suoranaisesti tuohon Liverpoolin vaikea nähdä heti, että mihin se menee, mutta mä uskon kyllä, että Jürgen Klopp saa jotain todella mahtavaa Thiagosta aikaan, koska Thiago on aika tommonen muuntautumiskykyinen pelaaja ehdottomasti. Tosiaan Bayernissa pelasi 7 kautta, voitti kaikkina vuosina Bundesliigan, voitti myöskin Mestariliigan just tällä kaudella ja monta ylipäätänsä pokaalia. Ja mun mielestä pakko sanoa tästä, että siitä Thiagon hintalappu oli 30 miljoonaa euroa. Mun on heti pakko sanoa, että Voi, mun mielestä, jos mä olisin niinku Barsan johtaja, niin mä olisin pistänyt kaikki peliin Thiagosta. Tai kaikki peliin. Ei sit tosta tarvinnut kuin 30 miljoonaa pistää, niin homma olisi ollut sillä selvä. Että siinä on yksi äärimmäisen iso menetetty tapaus kyllä Thiago ehdottomasti. Sitten meillä on vähän lisää uutisia Liverpoolista, nimittäin Liverpool on tällä hetkellä kiinnostunut Barsan ranskalaislaiturista ja taiturista, eli Ousmane Dembélestä. Ousmane Dembélé tosiaan 23-vuotias äärimmäisen loukkaantumis tavallaan altis pelaaja, että siinä mielessä tämmönen aika riski mille tahansa seuralle. Tosiaan haluaa lainata Dembélén 1 kauden laina, ja tää on vähän tämmönen homma, että vaikka Liverpool olisi valmis maksamaan jonkinnäköisen korvauksen tästä lainasta, Liverpool olisi myöskin valmis maksamaan Dembélén koko palkan, niin tämä on vähän silleen, että Barça ei oikein haluaisi Dembélén nyt lainata, vaan Barça mieluiten myisi Dembélén vaikka mitä ne vaatis. Vähintään 50 miljoonaa, koska se kuitenkin ostettiin kesällä 2017 105 miljoonalla eurolla, niin tuommoista pelaajaa ei ihan halvalla haluta tavallaan päästää uuteen seuraan, että halutaan pitää tavallaan kiinni. Mutta mä uskon, että Dembélé ei tuu siirtymään Liverpooliin nyt tämän kesän aikana, koska mä uskon, että Dembélé on selvästi yksi vahva osa tätä Ronald Koemanin eli Barsan uuden valmentajan suunnitelmaa. Ja mä uskon, että tavallaan tää on Dembélén viimeinen sauma. Eli se on nyt ollut paljon loukkaantuneena. Se ei ole oikein päässyt ihan parhaimmalle tasolle missään vaiheessa. Mutta sitä potentiaalia on. Dembélé on itse sanonut, että hän haluaa tavallaan, että hänet muistetaan Barsa-legendana. Ja mä uskon, että tää kausi tulee olemaan se, että Dembélé näyttää, Mitä hän on oikeasti miehiä. Jos ei näytä, ensi kesänä tulee lähtö. Se on 3 vuotta nyt saanut aikaa. Jos ei nyt nappaa 4. vuotena, niin sit se on siinä. Sit se on lähtö. Ei voi mitään. Mut mä toivon kaikkea parasta tavallaan Dembélélle. No, sitten. Perjantaina alkoi Bundesliga.
Ja Bayern Münchenin ensimmäinen ottelu Schalkea vastaan. Ja jos me nyt vähän muistellaan Bayern Münchenin menoa viime kaudella. Mitäs? Tripla, eli Bundesliga, Mestariliiga ja Saksan Cup. No mitä me voidaan odottaa seuralta, joka just no menetti äärimmäisen tärkeän palasen, eli Thiagon, mutta sai muun muassa Sanen kesällä. Että tämä Bayernin skuadi on tällä hetkellä nyt joku roska silmässä. Ihan järjettömän hullu. Että en kerro vielä sitä tulosta. Mennään hetkeltä tämä peli läpi. Eli peliä pelattu 3,5 minuuttia oikeastaan. Knappri pistää 1-0. Loistava veto. Äärimmäisen loistava veto. Peliä pelattu 19 minuuttia. Loistavan syöttö rumpan päätteeksi Koretska pääsee ja oikealla jalalla pistelemään. 2-0. Peliä pelattu 31 minuuttia. Bayern Münchenille rankkari. Leva pistää tyylikkäästi sisään. 3-0. Toinen puoliaika. Peliä pelattu 47 minuuttia. Sane ohittaa maalivahdin ja näin ollen Knappri pääsee siitä sitten pistämään 4-0. No 4-0. Sitten 12 minuuttia myöhemmin. Mä en saanut mun käsialasta selvää. Knappri pääsee jälleen paikkaan ja näin ollen hattutemppu Knaprille ja tulos 5-0. Siitä 10 minuuttia myöhemmin, 69 minuutin kohdalla. Müller pääsee ampumaan. 6-0. Siitä 2 minuuttia myöhemmin Sane pääsee läpiajoon. Uusi hankinta Bayern Münchenille. Pistää pallon ohi maalivahdin ja näin ollen 7-0. Ja siitä 10 minuuttia myöhemmin nuori Jamal Musiala loistavasti tulee. Loistava veto. 8-0. Ja tää on se tulos, millä Bayern München aloitti Bundesliga-kamppailunsa. Eikä mikä tahansa seura vastassa, vaan Schalke. Eli kuitenkin tavallaan yleisesti siellä aika kärkisijoilla roikkuva seura. 8-0. Tämä on pahempi nöyryytys, mitä Bayern München takoi niin kuin parsaa vastaan. Schalke ei saanut maalia. Siis tämä Bayern München on tällä hetkellä aivan laiton seura. Tällä hetkellä näyttää siltä, että jos Bayer jatkaa tätä menoa, ne voittaa tälläkin kaudella Mestariliiga. Ne voittaa kaiken. Tää on niinku ihan hullua. Pistäkää veikkauksia, että mikä tulee olemaan Bayern Münchenin vaikka maaliero tämän Bundesliga-kauden jälkeen. Se voi olla, että se tulee aivan käsittämätöntä. Tällä hetkellä se ainakin näyttää siltä. Sitten mennään päivän pääuutiseen, eli Kylian Mbappeen ja PSG:hen. Eli PSG on ollut melkoisessa kaaoksessa ton Mestariliigan finaalin jälkeen. Monta koronatartuntaa ja paljon tappioita tullut Ranskan liigassa. Ja näin ollen Kylian Mbappe, joka on yksi näistä koronatartunnan saaneista, 21-vuotias ranskalainen, on ilmoittanut PSG:lle, että ei halua enää jatkaa seurassa ensi kesän jälkeen. Eli siis Mbappella on nyt sitten sopimusta jäljellä vielä kesään 2022 saakka. Tällä hetkellä maailman tilanne on semmoinen, että millään seuralla ei voisi olla rahaa Mbappeen. Näin se vaan on, se ei ole mahdollista, koska se tulisi olemaan varmaan joku 200 miljoonaa hintalappu. Ja näin ollen Mbappe on ilmoittanut, että pelaa vielä kauden PSG:ssä ja sen jälkeen ensi kautena, jotta PSG jotain Mbappesta haluaa, niin kun, tai jotta se haluaa jotain rahaa saada, niin näin ollen se on oikeastaan pakko ensi kesänä myydä. Ja tämä tarkoittaa puolestaan sitä, että Mbappe ei tule sitä uutta jatkosopimusta, mitä PSG kovin yritti tehdä. Mbappe ei sitä tule kirjoittamaan, vaikka PSG-johtajat kuinka sitä haluaisi. Se ei tule tapahtumaan. Mbappe tulee ensi kesänä lähtemään PSG:stä. No sitten kysymys on se, että mihin Mbappe menee. Totta kai Real Madrid on se varmaan todennäköisin kohde, koska Mbappe on ollut pienenä äärimmäisen kova Real Madrid-fani. On sanonut, että haluaa joskus edustaa Los Blancosia. No Real Madridilla tällä hetkellä on vähän kehno taloudellinen tilanne, ja sen takia Real Madrid ei tule ostamaan mitään kallista tämän kesän aikana, vaan säästää kaikki ostokset ensi kesälle, ja ensi kesänä on tarkoitus hankkia nimenomaan Mbappe ja muun muassa Eduardo Camavinga. Sitten State Rennesistä vai missä se pelaa. Mutta kuitenkin, että näin ollen tämä Real Madrid on täysin looginen vaihtoehto ja se on äärimmäisen todennäköistä. On tietysti muitakin seuroja, kuten Liverpool, periaatteessa Barça, mitä mä en kyllä usko. Bayern München on tietysti yksi sellainen, mutta
mä näen Mbappen menevän Real Madridin. Mä näen, että Mbappe tulee olemaan se NS seuraava Ronaldo Real Madridissa, että se seuraava suurin johtaja, se seuraava jalokivi, voisiko näin sanoa. Mä uskon, että se tulee olemaan Mbappe ja se tulee ensi kesänä tapahtumaan. Mutta nyt mä siirrän pallon taas teille. Te voitte kommenteissa kertoa, että mihin te uskotte, että Mbappe tulee siirtymään. Onko se Real, onko se Liverpool, kenties Bayern München, kenties Chelsea tai joku muu valioliigaseura. En tiedä. Manchester City, Manchester United, nämäkin on periaatteessa vaihtoehtoja. Kertokaa myöskin mielipiteet tuosta Thiago Alcantaran siirrosta ja tästä Bayern Münchenin murjomisesta. Ja myöskin tästä Ousmane Dembélen tilanteesta. Mitä tulee käymään? Me käydään taas näitä ensi viikolla paljon läpi näitä uutisia ja katsotaan mitä silloin keksitään. Nyt pitäkää aivan mahtava päivä. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Se olisi mun puolesta moro.